No niin, enis. Ilta saapuu Turkuun ja kaikki lähtee hotelleille näköjään. Siellä on Jere ja kumppanit. Plusas vähän toi päivä ja pessipeli. No oikeastaan jos lähdetään liikkeelle tuosta PSS-pelistä, niin aika samalla kaavalla kuin muut pelit tänään. Että siinä siirryttiin 1-0 johtoon ja hyvä alku meiltä ja sitten kaveri pääsi yhteen. Ja ikävä kyllä taas niitä samoja juttuja, mitä on ollut pitkin päivä, henkilökohtaisia virheitä ja semmoset kostautuu ja kaveri naulas sitten viimeisen tyhjiin. Siinä PSS-peli. No kokonaisuudessa ei voi olla hirveän tyytyväinen ensimmäiseen päivään. No oikeastaan ei voi olla ihan oikeassa olet, että ollaan kyllä reenattu tässä 2 viikkoa hyvin ja fiilikset oli, kun tänään lähdettiin Turkuun, että let's rock and roll, mutta tällaista elämä on, että nyt pitää vaan laittaa mietintä myös päähän valmennukseen ja miettiä, että miten saadaan tästä joukkueesta kaikki irti. Et paljon on duunia, mutta edelleenkin tässä on muutama viikko vielä ennen kuin alkaa tosi pelit. No sitä ennen vielä, millaisella asenteella lähdetään huomiseen päivään? No nyt tästä lähdetään tuonne pitkän päivän päätteeksi tosiaan syömään vähän, tankkaa, kundit käy suihkussa ja yritetään nyt vähän nollaa ehkä tietyllä tavalla niin kuin henkisesti tää päivänä ja huomenna uusi päivä ja uudet kujet. Tämä on ollut raskas, totta kai. Häviäminen ei ole ikinä kivaa, mutta se, että itse aina ajattelen asiat, että häviöstä aina saa jotain jää niin kuin taskuun ja tästä ei oikeastaan mitään muuta kuin parannettavaa. Että tämä hyvä. Me näemme huomenna ja toivotaan, että sitten lähtee peli vähän paremmin rullaamaan. Toivotaan näin ja ainakin asenteista ei tule huomenna jäämään mitään. Hyvä. Kiitos. Kiitoksia.